No niin, tervetuloa tänne Breakdownin pariin. Tällä kertaa meillä on tarkoitus käsitellä yli 200 kilon penkkipunnerruksia sotilaspenkissä ja voimapunnerruksessa, mikä on otettu tämän antidoping-testauksen niin kuin aikana. Eli sotilaspenkki, maksimipenkki on muuten ihan samaa kuin penkkipunnerrus, mutta siinä ei mitään apuvälineitä saa olla, että ei ole rannesiteitä, ei saa olla vyötä. Yläkroppa pitää miehillä olla paljaana ja sitten jalat täytyy vielä olla ilmassa. Eli tämä mittaa aika rajusti niin kuin sitä raakaa voimaa, että tässä ei pääse niitä jalkoja hyödyntämään niin kuin normaalissa penkkipunnerruksessa. Ja tuossa yritin parhaani mukaan tutkia tilastoja ja löysin 16 nostajaa, ketkä on yli 200 kiloa pystynyt penkkaan maksimivoimapunnerruksessa ja sotilaspenkissä. Että lähdetään tästä purkaan ehkä yksi suoraa kovimmista suorituksista, mikä voimapunnerruksessa on ollut. Että kun toi Joensuun Risto on pystynyt 93 kilon sarjaan nostaan tosiaan ton 200 kiloa jalat ilmassa, mikä on aika käsittämätön suoritus, että siihen ei kyllä kukaan ole lähellekään päässyt tuo 93 kilon sarjassa. Sitten löytyy täältä tuttuja vahvoja nimiä vielä lisää, että on toi sitten Honkasen Vili ottanut, eli siirrytään 105 kilon sarjaa. Honkasen Vili on onnistunut ottaan 200 kiloa sottunut ja aika tiukka nosto on ollut, mutta kuitenkin noussut ja Vilillä on ollut kehopaino sen 102,9 kiloa, että kovassa kunnossa on äijä ollut. Sitten siirrytään tähän 105 kovimpaan nostajaan, eli toi Leppämään Jarno on ottanut 2015 212,5 kiloa 103,6 kilosena. Ja tässä näyttäisi vähän jopa olevan varoja, että se olisi pikkusen kovempaakin rautaa pystynyt Jarno sitten ottaa. Joo, sitten siirrytäänkin tähän vähän mennään yksi painoluokka, napsu taas ylöspäin ja näitä nostajia. Sitten löytyykin vähän enemmän tästä 120 kilon painoluokasta. Että täytyykin tuosta vähän nopeita säätöjä vielä noin. Sitten täältä löytyy, oliko 2018, onko siitä jo niin kauan aikaa, niin toi Jämsän Janne pitkään jahtasi 200 kiloa voimapunnerruksesta. Hän onnistuneesti tosiaan tuo Idea Parkissa sen onnistu tuuppaa. Joo, sitten täältä löytyy seuraavaa nimeä, että Kuusiston Jani on ottanut myös 200 kiloa 2018 vuonna, 117 kilosena. Janihan siinä pikkusen laihdutteli ja onkin nyt monta painoluokkaa alempana tällä hetkellä ja hyvässä kunnossa ja nytkin penkkipunnerruksessa, että saa nähdä mitä Jani sieltä sitten tuuppaa. Sitten tosiaan löytyy pari nimeä, ikävä kyllä näistä nostoista ei löydy mitään videotallenteita, mutta Moision Janne on onnistunut 200 ottaan 2012 116 kilosena. Ja sitten tämmöinen vähän itselle oudompi nimi kuin Tero Lahti on nostanut 200 kiloa 110 kilosena 2012 vuonna. Sitten tullaankin tämmöiseen nostajaan kuin Tuohenmaan Tero, eli minä. Ja onnistuin tuolloin 2015 nostaan tosiaan tämän oman ennätykseni 202,5. Pikkusen enemmänkin olisi ehkä mennyt, mutta se silloin vaadittiin hopeesiaan, niin se nostettiin. Sitten on tämmönen nostaja kuin Marko Saari. Nyt on niin kuin, hän taisi olla ensimmäinen nostaja, joka tässä ADT-alaisessa
punnerus kautta sotilaspenkissä nosti tosiaan 200 kiloa, niin vanhaa jo, että hyvä, että löydettiin jotain, että tässä tosiaan Marko nostaa videolla 200 kiloa, mutta hänen ennätyksensä on 210 kiloa, vähän yli 110 kilosena, eli tosi kova, tosi kovasta jätkästä niin kuin kyse, ja ei tosiaan ole hirveästi, en hänen kanssaan ehtinyt ikinä jutteleen, kun itse tosiaan olin nostanut vasta muutaman vuoden silloin, kun Marko jo tuuppaili 210 sottuna. Sitten mennään taas napsu, eli Simolta mä en onnistunut nyt löytää mitään sitä oikeata. Simon kisaennätys on vuodelta 2018 215 kiloa, mutta tosiaan Simo on nyt ihan tällä hetkellä kauheassa iskussa, ja tässä tosiaan on 232,5, mikä on yli Suomen ennätyksen, ja tämä nyt oli epävirallinen kisa tai epävirallinen tilanne, missä tämä nostettiin, mutta Simo kyllä, kun pääsee vaan koronatilanne helpottaa ja päästään kisaamaan, niin Simo kyllä luultavasti rikkoo ton Hokkasen Suomen ennätyksen, niin kuin tässä podissa jo vähän kumottiinkin asiaa. Sitten siirrytään tämänhetkiseen vielä Suomen ennätyksen haltijan, eli Hokkasen Timoon. Onnistuin, mä en tiedä, onko Timo itse edes koko nostoa nähnyt, että tässä on tosiaan Timon 227,5 kiloa tuolta Hämeenlinnasta vuodelta 2016. Että siinä tosiaan on tämän hetken Suomen ennätys 120 sarjassa ja 120 sarjassa ja Simo sen kyllä luultavasti siitä rikkoo, ja ehkä vaan tämä koronatilanne tästä joskus hellittää. Sitten siirrytään superiin. Eli itse tuli 200 kiloa ensimmäisen kerran nostettua 129 kilosena 2012. Että tässä hitunen siinä ehkä oli varaa siinäkin omasta mielestä, mutta tilanne on nyt se, että se oli päivän rauta. Sitten on harmillisesti tämä yksi näistä nostoista, mistä ei ole mitään videotallenteita, että on Henri Lehto nostanut 200 kiloa 122,95 kilosena 2011 vuonna, ja siitä ei ole tallennetta. Mutta sitten päästäänkin tuttuihin nimiin ainakin meikäläisen kanavaa seuraajille, että siellä on Ylöjärven mukavin mies Vesa Korhonen. Korhonen ottaa 217,5 tyhjää, ja Vesa on kyllä hirveässä penkkikunnossa, että tuossa mitä miehen kaiutteli, että saattaa ihan avoimeenkin mennä tänä vuonna tuo Voimanostoliiton puolella, jos kisat järjestetään aiheuttaan sekaannusta, että vaikka Vesa Masters-nostaja onkin, niin on kyllä hirmuisessa lyönnissä. Kannattaa pistää Instagramissa mies seurantaa. Sitten rankingissa mennään eteenpäin. On vähän kevyempänä, kun Vesa ottanut Jääskeläisen Janne kans suhteellisen, vaikka on tässä nyt pari-kolme vuotta nostanut, mutta suhteellisen uusi kaveri ja tosi kovia rautoja nostaa. Että tosiaan 217,5 hänkin nostanut jalat ilmassa voimapunnerruksessa, ja on kyllä aikamoinen penkkimies, että siitä ei päästä mihinkään. Sitten lähestytäänkin viimeistä videoa, missä Seppäsen Tero, aivan mukava mies ja kauhea penkkaan, että 242,5 kiloa tässä tosiaan lähtee ylös. Se on tämän ADT:n alla nyt isoin nostettu sotilaspenkkirauta. Että Tero taitaa 255 tai 252,5 ottanut jalat ilmassa tuon Voimanostoliiton puolella, ja on kyllä äärimmäisen kova penkkaaja. Mutta joo, tässä tosiaan nyt oli nämä 16 nostajaa, ketkä on 200 kiloa nostanut, tai yli 200 kiloa nostanut, ja
Ei muuta kuin jättäkää sinne kommenttikenttään viestiä, että mistä haluaisitte, että seuraava breakdowni käsittelee. Ja risut ja ruusut sinne kommentteihin ja muistakaa tilata kanava. Ja ei muuta kuin ensi kertaa. Morjes!